Heipä hei vaan kaikille ja oikein ihanaa uutta viikkoa. Mä olisin kertomassa teille tämän viikon Atomistudio-ohjelmiston. No niin, heti tiistaina kello 18 vieraana Marko Vapa ja siellä on aiheena ohjeita liikuntaan ja urheiluun. Eli jos terveysasiat kiinnostaa ja liikunta, niin kannattaa olla tiistaina 17.9. kello 18 kuulolla. Ja sitten toinen vapaa jatkaa keskiviikkona, eli Mikko Vapaa 18.9. kello 18 ja siellä sitten perehdytään kryptoihin. Tervetuloa sinne sitten esittämään kryptoista kysymyksiä live-chattiin. Ja viikon sitten päättää 19.9. kello 18 Elisabeth Vuolle ja siellä on sitten aiheena emännän voimaa. Semmosia aiheita tällä viikolla Atomistudiossa. Oikein paljon tervetuloa tonne live-lähetyksiin, keskustelemaan live-chattiin ja esittämään vieraille kysymyksiä ja tietenkin keskustelemaan muiden katselijoiden kanssa. Ja laittakaa videota jakoon ja tykkäystä ja nähdään sitten tuolla Atomistudion parissa. Hei hei!